Jaahas, mitähän sitä tänään tekis? Hei, Juhis, mitä täällä tapahtuu? Miksi täällä on hallin keittiössä yksi kappale perinteinen, eli 500 EXCF? Tää on tämmöstä hauskaa pihantte skenes matskuu meinaa. Mä ajattelin, että täytyy sitä nyt kuvata vähän hassuhauskaa videoa. Eli siis ei ole mun pyörä, vaan mun kaverin pyörä. Ja tällä videolla mä haluaisin vastata just vähän kysymyksiin, mitä on tullut ylipäätään, että mikä tää koko 500 keissi on. Ja no, ennen kuin mä alan enempää puhumaan, niin syy, minkä takia tää pyörä on täällä keittiössä, niin on ihan puhtaasti se, että piti vaan hassua kontsaa kuvata. Todettiin, että hetkone, että tostahan se on helppo työntää tähän sisälle, niin se nyt on tässä tovin ollut mun kahvi seurana tässä, mutta kyllä se kohta yritetään tästä pois, se keittiöön kuulu. Pakko todeta, että on kyllä hieno pyörä, eli tää on vuosimalli 2021, tää mun hyvän kaverin pyörä, me käytiin tää Kauhajoilta justiinsa perjantaina hakemassa, eli ihan niinku tossa tyyliin eilen tai tossa päivänä, mä en tiedä, koska tää video tulee julki. Mutta siis täällä ei ole ajettu metriäkään, tää on ollut liikkeen esittelypyörä, mutta tää on ollut siellä liikkeen sisällä. Eli tää niinku huomaa, että tää on ihan ajamaton, aivan koskematon, ei ole niinku mitään, aivan pakka uusi. Kattokaa kuin hieno, kaikki yksityiskohdat on aivan viimeisen päälle, jees. Mutta se, että kun mä oon nyt puhunut somessa, YouTubessa ja sitten tuo Instagramissa erityisesti, että mäkin oon miettinyt, että mä ostasin tämmösen samanlaisen pyörän, niin tosi moni on kysynyt multa, että Juhis, että niinku millä rahalla ja minkä takia sä ostasit uuden pyörän, että miksei käytettyä ja näin, niin sitä rahajutusta voidaan todeta sen verran, että kyllä tällainen vaatisi säästämistä, jos tämmöisen ostaa, että ei löydy ainakaan itseltä takataskusta, että jos jollain on heittää rahaa, niin mä voisin kyllä tämmöisen yhden ottaa, että täytyy tässä vähän nyt katsella, että mistä saa säästettyä sen verran. Mutta se syy, minkä takia me nyt mennättiin uudet ostaa, on se, että tällä hetkellä kaikki tämmöiset niin kuin valkokilpiset enduro kautta supermotopyörät, nämä on todella kalliita. Eli jos olette nettiä selannut, niin ne hinnat on tällä hetkellä todella pilvissä. Näitä 500 EX-eitä, näitä ei juurikaan ole, ja hinnat on sitten taas sen mukaisia. Ja nyt loppuvuotta kohden, kun mennään, niin näitä liikkeistä löytyy vähän sieltä täältä ja tuolta. Ei näitä kovin montaa myynnissä ole, mutta muutamia kappaleita on. Ja niistä voi saada aika hyviäkin tarjouksia nyt loppuvuodesta. Eli sitten se hintaerotus sillä uuden ja sen käytetyn välillä, niin se ei ole enää kauhean iso, mutta uudessa on kuitenkin aina se uuden takuu, tai no takuu. Arvakkaa, kuinka pitkä takuu tälle myönnettiin niin kuin tavallaan tekniikalle. Tasan 1 kuukausi, eli kuukauden mittainen takuu on tässä KTM:ssä, mutta käytännössä jos sitä pamahtaisi vaikka 10 tai 20 tunnin päästä kone tai mäntä tai jotain muuta, että on selkeä valmistevika, niin totta kai se vielä korvattaisi sitten. Mutta se on sitten tavallaan semmoinen, että se katsottaisiin tapauskohtaisesti, että kunnon takuutahan näissä ei muuten ole. Mutta tässä on se, että kun mittarissa on 0 tuntia, 0 kilometriä, niin tietää ainakin sitten tasan tarkkaan, että mitä sille pyörällä on tehty, miten sitä on huolettu, miten sitä on pidetty. Ja minkä takia 500 eikä sitten pienempi, niin syy on se, että tarkoitus on laittaa niin kuin supermoto-vanteet tähänkin pyörään. Kaveri on mun käsittääkseni tilannutkin jo ne vanteet tähän pyörään, eli nämä tulee ihan täysin supermotoon. Ei ole tarkoitus varmaan päivääkään ajaa enduroa, niin se on vähän se syy, minkä takia tämä 500 on se paras. Nelipuolikas olisi vähän edullisempi, niitä olisi paljon paremmin saatavilla, mutta sitten jos lähtee rakentamaan tavallaan sellaista unelma-supermotoa, niin eikö se silloin kannata hommata heti kerralla se paras. Eli kyllä, jos tai kun mä ostan tämmöisen samanlaisen, niin aika paljon siihen täytyy totta kai säästää ja katsella vähän, että ei voi tuhlata ihan mihin haluaakaan rahaa, ettei voi mitään romuja oikein ostella, mutta ajattelin, että nyt kerran, kun hommas tämmöisen hienon pyörän, niin olisahan se nyt aika makeeta. Että kalliikshan se käy, onko siinä mitään järkeä, niin tavallaan joo, tavallaan ei, jos lähdetään miettimään siltä kantilta, että moottoripyöräilys ei ole pääsääntöisesti mitään järkeä. Mutta sitten se, että minkä takia nyt haluttiin niin kun kaverin kanssa alkaa pohtimaan näitä uusia pyöriä. Eli tehtiin semmoinen sopimus, että molemmat ostaa sen 500 EXCF, ja nyt kun kaveri osti, niin vissiin munkin pitäisi. Mutta pointti on se, että me halutaan tavallaan, että sitten kun ollaan joku päivä vanhoja, niin on ainakin tarinaa kerrottavaksi, että nuorena sitä elämää tosissaankin elettiin, eikä jääty tulee makaamaan ja harmittelemaan, että viittiikö sitä nyt ostaa vai eikö sitä viitti ostaa. Nyt olette, että nyt mennään syteen tai saveen, toivottavasti saadaan hyviä kokemuksia, hyviä videoita, hyviä muistoja, ja nyt sitten kun loppuvuodesta vie hommaa näitä pyöriä, niin ei siinä ihan kauheasti tule takkiin sitten arvonalemisen myötä, että tähän kun löyä vähän putkistoa, tarrasarjaa, vannetta sun muuta, niin eipä tämän pyörän arvo siitä juuri kauheasti muutu ainakaan lähivuosina. Ja tarkoitus olisi se, että me pidettäisiin nämä pyörät sitten maailman loppuun asti, eli niitä ei ikinä tultaisi myymään. Eli siinä mielessä sillä hinnalla ei ole niin väliä, koska se jakautuu sitten vuosille tai oikeastaan vuosikymmenille. Että varmasti on semmoinen hauska aihe ja aivan ajamaton 500 tehoja pitäisi olla ainakin tarpeeksi. En mä tiedä, onko tuossa takarenkaat 50-60 heppaa jotenkin semmoista, että jalkoihin tällaisella ei ainakaan jää.
Mutta juu, kohta on ehkä aika törkätä se takaisin tonne talvisäilöön, jossain kohdalla aletaan tekemään vähän projektia siitäkin, mutta juu, se oli vaan vähän niin kuin meemin takia täällä keittiössä. Eli palataankin päivän asiaan, toivottavasti tämä nyt vähän selkeytti asiaa, että mikä tämä homma on, että miksi me nyt ollaan katsottu noin isoja enduroita. Kiitti ja kuitti.